Hei, minä olen Vuokko Kangas. Mä oon aluevaaliehdokkaana nyt näissä kunta- ja aluevaaleissa. Mä oon ollut mukana politiikassa oikeastaan aika nuoresta asti. Ja mä oon entinen opettaja ja perheenäiti. Mun suurimpia vahvuuksiani ovat lapset ja lapsiperheiden arki, ja ne mä koen myös meidän kaikkein tärkeimmäksi asiaksi. Nimittäin lapset on arvokkaita, mitä meillä on. Ilman lapsia meillä ei olisi mitään tulevaisuutta, ja siksi niiden lasten eteen kannattaa panostaa. Nyt kun mä oon lähdössä Pohteen aluevaaleihin, niin mä haluan kertoa, kuinka tärkeä mun mielestä on, että sinne valittaisiin semmoisia yhteistyökykyisiä, maltillisia, ahkeria ja asioista selvää ottavia ehdokkaita. Ei semmoisia, jotka vaan laidoilta huutelee, vaan ne, jotka tekee niitä ratkaisuja yhteistyössä rakentaen ja tasa-arvoisesti. Mä oon sitä mieltä, että se hyvinvointi lähtee turvallisesta arjesta, turvallisesta kodista, läheltä. Niin sopii mulle todella hyvin. Sopiiko se myös sinulle?